Comando. Nyt on minä terve. Mitä unski? Vittu kun se sulle kuuluu. Ja pää kiinni. Saatana pulukku. Kun sulla on viinaa. Mulla on. Niin, mikä minä oon. Saatana kuski. Mikä kuski? Varo takas. Paikka varo takas. Varo. Minä et minulle vittu. Minä vittulen, kelle minä haluan. Vittu kun se sulle kuuluu, kelle minä vittulen. Vittu kun turpaa. Tällainen poliisikin turpaa, niin tipahti heti. Heti tipahti. Minua vie, saatana! Turvaa vie. Vielä turpa kiinni. Istu alas, perse. Istu Neljä alas. rivistä, saatana. Joo, tullut. 4 riviä. Mikä on rivi? Tämä on rivi. Kerro, mikä on rivi. Tämä on rivi, saatana. Ei vielä. Minäkö? Huhhuh. Tänä potsaakka rivi. Eikä. Ei vee! Neljä Eli joo, tuli ukko. No niin. Ei mitään hätää ja hyvää jatkoa teille. Voittakaa pärjäällä. Hei hei unski.